Ei mennyt samaan kohtaan. Se hoitaa. Laita tälle puolelle. Kyllä hidastettu. Laita mulle tälle puolelle. Siellä ei se liekki. Nyt olemme tuohon keskelle. Ja. Horsepoon. Horsepoon! Burn! Nyt se alkaa. Tiipiisti semmonen vedenkesto. Tuolla on tämmösiä mini liekkejä tuossa lusikassa. Anna se kuolee. Öljy palaa siellä. Yeah. Pistä 2 lisää. Tai 3. Ei mä nyt kauheasti kerralla laita. Ja on vähän semmos myrkyllistä muusikkoa. Mutta tuon Mattiaksen lautasen vielä, kun siellä on vielä ruokaakin, niin mä poltan ne ruoatkin tähän. Ruoan. Miksi ne poltaa? No kun ei kukaan syö niitä, niin mä poltan nekin. Se on vettä. Varovasti. Aha, no sit varovasti. Laitetaan vesi tänne alle. Näin. Näin. Sitten poltetaan ruoka. Näin käristetään koko ruokasi. Vieläkö sitä? Se koko ajan vaan paranee toi se liekki. Kohta se rupeaa ampua. Joo. Jos mä menen Niin vähän niinku eilen hyppäs tuolta mun sille. Joo, ampu tosta kattilasta. Varo vaan ettei kohta taas tee sama. autat mua. Mikä näistä on tulos mulle? Tää vai? Joo. Tässä on aika paljon jotain tämmösiä mustia tuskia tippunut. Sehän koristelee sitä. Nyt se lusikkasuli. Lusikkasuli.